Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Prime-videon tuli juuri Longlegs-elokuva, eli tämmönen psykologinen, yliluonnollinen kauhutrilleri, jossa mukana Nicolas Cage. Ja tää oli syy, miksi mä halusin tän nähdä heti, kun se sinne tuli. Mä katsoin samana päivänä, kun se sinne tuli. Ja toki siitä piti pikkusen myös arvostelua tehdä. Se, että oli tämmönen jonkunlainen kauhu-trilleri-leffa ja se, että siinä on Nicolas Cage, niin oikeastaan oli ainoa, mitä mä tiesin tästä leffasta. Mä en katsonut mitään trailereita ja mä yritin pysyä pimennossa tän kanssa. Mä en ole varma edes näinkö mä yhtään traileria. Mä yritin tosiaan vältellä niitä, koska mä ajattelin, että tää on semmonen, että tää niinku riittää musta. Mutta sitten kun tää alkoi vielä saamaan isoja kehuja ja hyviä arvosteluja, arvosanoja, niin mä ajattelin, että täytyyhän tää nyt nähdä heti, kun se Prime-videon tulee, ja sen takia mä sen sieltä siis heti katsoin. Elokuva sijoittuu 1990-luvun Oregoniin, jossa FBI-agentti Lee Harker ryhtyy tutkimaan tämmöistä useiden perheiden samanlaisia kuolemia. Ne kuolemat vaikuttaa vähän itsemurhilta tai murha-itsemurhilta, mutta jokaiselta rikospaikalta löytyy kirje, joka on samalta henkilöltä, joka käyttää nimeä Longlegs. Tätä nuorta agenttia näyttelee Maika Monroe, ja hän onnistuu tosi hyvin näyttelemään tämmöistä hiukan jäykempää nuorta agenttia, joka ei oikein osaa toimia ihmisten kanssa kunnolla. Hänellä on ehkä pikkusen jotain mediokykyjä tai niinku taitoa toimia FBI:n agenttina, ja hän toimii jotenkin tosi hyvin tässä roolissa. Tämä Lee Harker hahmona, siitä tulee vähän mieleen, että se olisi yhdistelmä Clarice Starlingia tai Will Grahamia näissä Thomas Harrisin Hannibal-filmatisoinneissa. Muistuttaa vähän vielä, niin kuin, tai oikein paljonkin oikeastaan, mulla tuli mieleen Jodie Fosterin Clarice elokuvasta Uhrilampaat. Ja itse asiassa leffa muistuttaa muutenkin tosi paljon niin kuin tunnelmaltaan Uhrilampaita. Vähän kuvaukseltaan ja tyyliltään ja kaikelta. Tässä tuli tosi paljon mieleen Uhrilampaita. Sen lisäksi tässä on pikkusen ripaus semmoista yliluonnollista kauhua, vähän saatanan palvontaa, vähän Zodiac-leffaa, osittain just sitten kirjeiden takia, mutta ne on ne, mitä tuli mieleen tästä. Tämä Maika Monroe on tosi hyvä tässä roolissaan nuorena agentin alkuna, joka haluaa näyttää kykynsä FBI:lle napata erikoisen murhaajan, ratkaista sen murhavyyhdin. Ja Maika Monroe, mä en muista oikeastaan mistään muusta leffasta sellattiin, mutta jotenkin tässä niin oli sanottu, että wow, tää on ihan kiinnostava nuori näyttelijä. Nicolas Cage, joka siis nähdään tässä leffassa, hän on tää Longlegs-murhaaja, niin Nicolas Cage tekee kyllä taas niin Nicolas Cage-roolin, että Hän on tässä roolissaan kuitenkin niin kuin hän on hyytävä, semmoinen omalla tavalla häiriintynyt, täysin vinksahtanut, ja tää on just semmoinen kunnon mestarillinen roolisuoritus Nick Cageilta, mitä hän on paikkapaikoin viime vuosina onnistunut tulemaan. Tämä on sellaista eräänlaista Nick Cage uutta tulemista, Nick Cage renesanssia, saadaan häneltä taas mahtavia rooleja. Siellä on tullut niin paljon semmoista huonompaa tusinakamaa, toki tulee niitä vähän väliin muutenkin, mutta tässä on just semmosia useampaa hyviä leffoja viime vuosilta, ja tosi mukava nähdä Nick Cagea jälleen vauhdissa ja tämmöisessä hyytävässä kauhuleffa roolissa, niin se sopii yllättävän hyvin, ja Nick Cage ja Maika Monroe tekeekin kyllä ehdottomasti parhaat roolit tässä leffassa. Muissa rooleissa me nähdään muun muassa Blair Underwood, joka näyttelee tämän Leen pomoa, Agent Carteria, ja yhdessä he niin kuin tutkii just tätä Longlegs-murhia, ja yrittää saada tätä nuorta tyttöä ratkaisemaan, koska hän on ihan varma, että tällä tytöllä on mahdollisuus ratkaista nämä murhat.
Alicia Witt näyttelee Ruth Harkeri, eli Leen äitiä, ja vaikka hän jää tommoseen hiukan sivuun, niin loppupuolessa hänellä tulee niin kuin isompi rooli ja hyvin mielenkiintoinen, ja Alicia Witt näyttelee mielenkiintoisesti tämän äiti-roolin. Sitten mukana on Kieran Shipka, joka näyttelee Carrie Ann Cameraa, joka on ainut selviytyjä näistä Longlegs-murhista. Ja mä niin kuin miettisin, kun tätä nähtiin, että hitto, ketä tää on tää näyttelijä täällä. Mä katsoisin Kieran Shipka, että miten on niin tuttu nimi. Sitten mä näin sen Mad Men-sarjassa, jossa hän näytteli tätä nuorta Harperin likkaa. Toki monelle myös ehkä tuttu tästä tein noita Sabrina siitä uudesta versiosta, jossa hän oli pääosissa, mutta mä en sitä ole katsonut koskaan, ehkä yhden jakson, mutta Shipka toimii varsin hyvin tämmöisessä pienimuotoisessa roolissa. Michelle Joy Lee näyttelee agentti Browningia ja Dakota Dalby näyttelee agentti Fiskiä. Molemmat toimii ihan ok tämmöisissä pienemmissä sivurooleissa. Ohjaaja ja kirjoittajana on Osgood Perkins, jonka aiempia töitä mä en olekaan nähnyt. Perkins onnistuu rakentaa kuitenkin tämän leffalla hyvin tunnelmaa, ja tässä on semmoinen fantastinen niin kuin tunnelma. Tässä on koko ajan vähän semmoinen, että katsojan syke alkaa kohota, ja tässä on niin kuin tosi semmoinen epämiellyttävää ilmapiiriä ja semmoista nostattavaa jännitystä ja kauhua ja semmosia muutamia hyviä semmosia nopeita leikkauksia ja sitten tässä on paljon semmosia niinku kohtia, että tässä leffassa on niinku, tässä on niinku pimeitä kohtia, missä jäädään niinku kuvaamaan jotain niinku oviaukkoa tai ikkunaa ja sitten olet ihan varma, että sieltä tulee kohti joku ja se on tosi mielenkiintoisesti onnistuttu tekemään. Muutenkin tämä Perkins onnistuu tosi hyvän. Tässä on mielenkiintoinen tarina, se on koukuttava, se on kiinnostava, se saa koko ajan katsojan niin kuin pohtimaan tätä murhamysteeriä, miettimään koko ajan, että miten se Longlegs on onnistunut siinä, koska kaikki kuolemat vaikuttaa murha-itsemurhilta. Eikö mitään todisteita, että tämä Longlegs olisi ollut paikalla? Muuta kuin, että sieltä aina löytyy kirje, jonka on allekirjoittanut Longlegs. Ja ne kirjat, jonka ei tehty ties mitä outoa salauskirjaimia, eikä ketään muu pystyy oikein niitä tulkitsemaan. Tämä leffa on tyylikkäästi kuvattu, lavastettu. Se näyttää ja tuntuu ysäriltä. Ja tämä leffa, niin kuin se pimeys ja se kaikki tunnelma on tosi hienosti tehty. Ja Nick Cagein maskeeraus on tosi mahtavaa. Siis maskeerauksen ansiosta ei edes välttämättä huomaa aina, että se on Nick Cage, paitsi kun se näkee sen roolisuorituksen, että tulee semmosia Nick Cage-mäisiä huudahduksia. Kuitenkin kuulosti, no joo, mutta semmoinen niin kuin mä en tiedä, miksi tää kuulostaa ihan väärältä, mutta joo, kuitenkin. Mä antaisin arvosanaksi täällä varmaan semmonen 8/10. Jotenkin se yliluonnollisuus ja sit se, miten tää leffa loppuu, niin se hieman ehkä vesittää tätä itselleni. Mä olisin kaivannut enemmän semmoista perus psykologista kauhutrilleri ilman ehkä sitä yliluonnollisuutta, mitä tässä leffassa jonkun verran myös on. Mutta silti hyvä ja suositus kyllä meikäläiseltä. Mä ehdottomasti suosittelen kyllä, että kannattaa katsoa. Löytyy siis Prime-videosta ainakin. Kerro kommenteissa, onko sä nähnyt tätä elokuvaa? Ja jos oot, niin mitä mieltä sä oot siitä? Tykkäsitkö, etkö, miksi et? Mitä mieltä sä oot roolisuorituksista, Nick Cagein, Maika Monroen? Mitkä on sun lempiroolisuorituksia Maika Monroelta tai Nick Cageilta tai heidän parhaat leffat, jos se ei ole sama, mikä roolisuoritus oli? Tai onko sä nähnyt tämän ohjaajan aiempia töitä? Odotatko mielenkiinnolla, mitä hän seuraavaksi tekee? Mä ainakin itse odotan mielenkiinnolla, mitä hän seuraavaksi tekee tämän perusteella. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle. Näet aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet.
YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja, tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikäs se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.